Hyvä päivä. Pääsin vähän oikeasti töistä. Ajelin satamaan. Vennen pakkasin täyteen. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä aukaisemaan avovesikausi. Tervetuloa mukaan. Itsepä. Tällä kertaa juttu lähtimme ihan yksiksin, kun Ville on iltavuorossa. Kokeillanpa lähteekö vanha rouva tulille. No. Toimii. Toivottavasti nyt ei aiheuta kiville niin kuin silloin testirundilla. Kyllä tämmöstä körryttelytä. Minusta ne sais vaikka ruopata tähän semmosen syvemmän väylän. Tai sit sais nousta veden pintaan. Se on aika isoja morkuloita näkyy pohjassa. Jokohan sitä uskaltais painaa vähän kaasua. Joo, eli tultiin tämmöiselle ahven paikalle. Tästä on tullut aikaisempina vuosina ihan kohtuu hyvin ahventa. Tässä on aika paljon, aikamoinen kiviikko on tuossa ja körrättään tässä vähän ja kahottaa näyttääkö kaiku mitään parvia ja monesti tässä on lokkeja paljon ja tosi paljon semmoista pintakäyntiä. Niin kokeillaan, jos tästä satais vaikka ahventa. Joo, hetken tossa ajeli ja jotain kaloja näkyy ehkä kaiussa. Ankkuroin itteni tähän. Tuossa on verkot. En tiedä näkyykö kameraa, mutta tuossa on niinku pintaverkot, niin aika lähellä niitä ollaan. Ja kokeillaan tätä piiskata hetkiä. Siiman päässä on tommonen suhteellisen luomu Holy Diver ja siitäpä. Paljonko meillä oli vettä tässä? 1,8. Veden lämpö 14,8. Ja ai niin. Ville oli taas tosi ystävä ja kävi vaihtamassa ennen iltavuoroa ne valomaston napin. Nyt toimii sekin. Ja viime vuonna meni paskaksi mukitelinen myös. Kävi senkin vielä vaihtamassa. Iso kiitos taas Villelle. Kaikki on viimeisen päälle.
Tämmönen temppu, että tää ankkuri ylös. Ja annetaan venne liukkuu tuulen mukana, ne jää vähän niin kalastaa koko tätä aluetta tässä. Joo, ei oo vielä tärpin tärppiä tullut. Kello on pikkusta paljon 5 ja söinkin tuossa vähän välipallaa ja oon pyörinyt tässä ympyrää ja ihmetellyt kaikuja. Nyt on kalakin. Ensimmäinen kala. Eikä jahauki. Se on meikäläisen pihit. Minä tämmöstä haluan. Ai jää. Ei tarvinnut pihtää. Joo. No sentään kalaa. Joo, nyt tehdään kyllä sillä lailla, että vaihdetaan paikkaa reilusti tuonemmaksi ja mennään katsoa tuosta vanhasta tutusta paikasta. Olisiko siellä kuhia tarjolla meille? Kehtaa tähän jää sen pidemmäksi aikaa. Kerta ei halua ahven tulla, niin sit se ei tule. Voipa katsoa sitä takaisin tulon matkalla sitten yrittää. Mutta joo, otetaan siirtymään ja katsellaan sitten lisää. Tultiin tämmöiselle Joensuulle. Joensuu. Tuossa menee väylä, niin nyt on muitakin. Todella suosittu kuhapaikka. Nyt on kala. Nyt on ahven. On ihan hyvä appi.
ravulla. Oli 25. Kyllä se ruuaksi menee. Sumppuja. Onpa siellä. Yes. Koitetaan onkin lisää. Joo, tultiin tähän ensimmäiselle paikalle takaisin. Kato, kello olemme jo yli 8, niin tässä muutamat heität sitten kotiin. Päästiin se ahvenenkin menemään. Ei tullut sen jälkeen mitään. Turhakaan sitä on yhtä onnetonta ahventa ottaa mukaan. Ei tuu kuin pahaa mieli. Mä olin pillit pussin tältä päivältä. Kello alkaa jo 8:30. Tämmöstä se on välillä. Joo, se oli tämmönen reissu tällä kertaa. Ei nyt mitenkään hirmu antoisa. Yksi onneton hauki ja yksi ahvenetta. Kaikkia kokeiltiin mitä pakista löytyy. Palataan taas ensi kerralla ja kalastusta tulee lisää. Ja Koskellekin lähettää yrittämään vielä ja niin poispäin. Siinä. Kiitos jos olet katsoa tämän videon